kahdeksan Ville Veittikangas kolmas polttaja, yhdeksän Niklas Valli Sieppari, Joker Väläät 10 Mikko Lukkari, 11 Roni Suontakanen ja 12 Julius Veittikoski ja Sebastian Lahti. Lahti vapaalla ykköselle, mailla varressa 2 A. Roivaisen ensimmäinen epäsonnetu laiton. Edari Roivaisesta ensimmäinen palo kotipesään. Roivarvessa 3 Juho Keinä. Keinäsen ensimmäinen lyönti kakkoreasta laiton. Toinen lyönti kopiksi polttolinjaan. Juho Keinästä haut ykkös pesälle. Kakkostilanteessa lyö Joker 10 Ari Rissanen. Syöttö on väärin, se on matala. Rissasen toinen lyönti on kakkospuolta laiton. Viimeisellä Rissanen löytää tilaa ulkokentästä. Etukulmassa lyö 4 Matias Litmanen. Litmasen kahvana päätöksellä takapesä täyteen. Matias Litmasta haavat ykköspesälle, mailla varteen 5. Nestori Moisio. Oskari Lukkari tekee toisen palon kolmas pesälle, Moisiosta haavat kakkoselle ja Pirinen jatkaa nolla tilanteella. Valtteri Pirinen havoittu ykkös pesälle, mailla varressa 7 Kalle Miettinen. Ja nyt yleisö, kädet mukaan! Tämä on ykkös pesälle, mailla varten 8 Santeri Räisänen. Räisänen vapaa 1.
ykkösellä mailla varressa 9 Ville Matti Tolvanen. Sitten Petri löytää tilan välistä ykkös-kakkostilanteessa lyömään. Tässä vaiheessa viimeinen lyö ja Jokeri 12 Valtteri Rissa, mikäli yhtä juoksua ei synny. Lähdetään ensimmäisen tasoittavalla tilanteessa 1-0 tai 1 Juho Jokela. Jokela on oikeus pesälle, mailla varressa 2 Ville Seppänen. Toinen lyönti kopiksi Kalle Muottiselle. Seppien aloittu ykköspesälle mailla varteen numerolla 3 Niko Tuikka. Ensimmäinen lyönti Aatu Roivaisen räpylään. Tuikasta ovat ykkösellä mailla varressa 4 Olli Ojanperä. Ojanperän ensimmäinen lyönti on kolmorajasta laiton. Toinen kopiksi Ville Matti Tolvaselle. Ojan perästä on ykkösen mailla varressa 5 Oskari Lukkari. Tää siirtyy tuonne ympäin, niin kohta tuolta haluttiin. Lukkari pystäri väliin, mies ykköspesälle mailla varressa 6 Oskari Partanen. Pois, pois.
Syöt on Laari Nautala. Lukkari kakkoselle. Partanen jatkaa maanparissa. Ja toinen pesäväli Lukkari kolmoselle. Ykköspesälle mailan varteen Jokeri 12 Julius Veittikoski. Veittikoski ykköselle mailan varteen 7 Aapo Komulainen. Saat täyteen. Pesään Komulainen haavoittuu ykköselle mailan varteen. 8 Ville Veittikoski. Seurauksena on Veittikoski kolmospesällä. Veittikoski lyö pallon takaa läpi tilanne 1-1. Toisen vuorovälin tilanteessa 1-1. Pujolle aloittaa 1 Sebastian Lahti. Lahti ykkösellä maailmanvarressa 2 Aatu Roivaa. Aatu haavoittu ykköspesälle mailla varten veri 10 Jani Rissanen. Rissanen löi pallon kakkos saamaan Lahti kakkosella. Rissanen ykkösellä mailla varten 3 Juho Keinänen.
Syöttö on väärin. Toinen löi kakkorajaan. Rissanen ykkös pesälle mailla varteen, Jokeri 11, Ilari Penttinen. Rissasesta ensimmäinen pala kakkos pesälle. Syöttö on varin. Penttistä on ykkös pesälle mailla varten 4, Mattias Littmanen. Littmanen ensimmäinen lyönti polttolinjaan. Littmasta on ykkös pesälle mailla varten 5, Nestori Moisio. Moision ensimmäinen lyönti on takalaiton. Moisista on ykkös pesälle mailla varten 6, Valtteri Pirinen. Pirisen ensimmäinen kapeksi polttolinjaan. Pirista on ykkös pesälle mailla varten 7, Kalle Miettinen. Miettinen ykkösellä mailla varten 8, Santeri Räisänen. Mailovarassa 9, Niklas Valli. Valli ykkös pesälle mailla varten 1, Juho Jokela. Oli se kaveri, joka oli.
Seppäsen lyönnillään Niklas Vallista hautakkospesälle. Seppänen ykköselle Marvallissa 3-4. Pesälle mailla varten 7 Aapo Komulainen. Ei
Mikko Mulasen ensimmäinen kopiksi Juho Keinäselle. Kovulaisen koppi kenttään syntyvää kahden palojen lähtöä purkaa. 8. Ville Veittikoski. Ensimmäinen lyönti Nestori Maisjärvelään. Ensimmäinen palo. Toinen lyönti on takaa laitun. Täällä pallo
viimeisellä Mietinen nostelee koppia ja kenttä tyhjäksi lyömään numero 8 Santeri Räisinen. Ja Keinänen nostelee päivän korkeimman. Tämän koppa kelpaa myös. Ja edelleen Orpo on kolmas tilanteeseen lyömään numero 4. Mateas. Tämäkin koppi kelpaa. Sitten lyömään numerolla 5 näistä remoisia. Syöttö on väärin. Parasta. Mä oon tätä itäällä.
kuunnellut. Syöttö väärin, vapaa taivalla. Numero 2 asteelemaan Ville Seppä. Viimeisellään sitten tarjoilija pystyi maailmaa tämän liiton välissä. Ykkösmyöntössä tilanteessa ennustui lyömään numero 3. Viimeisellään ajanperä nostaa koppia, tämä otetaan pois. 0-3 tilanteessa astelee lyömään. Tyveri 12, Julius Veittikoski. Tilanne on 7-6.
jos ei sit se peli tälläs. Litmanen näpittää, takaukset täyteen. Syöttö on väärin. Tämä lyönti on kappia ja sen jäät haavoit. Thank you.
Veittikoski hallitsee hermonsa, nostelee koppia, joka kuitenkin tiputetaan. Ja tätä yhden vuoden ajolähtöä ei astele vielä purkamaan kukaan, vaan Jimi ottaa aika lisää. Ensimmäinen lyönti on kolmas puolta laiton. Ykkönen myös. Ykkönen myös. Sitten lukkarita tarkas pystymällä lyönti väliin. Ykköstä näyttää astuu purkamaan numerolla 6, Oskari Partanen. Seuraava kova lyönti kakkosrajaan.
Viimeisellään Seppänen löi pystymäilän kakkospuolen väliin. Ykkös kakkostilanta purkaa numerolla 3 Niko Tuikka. Tuikan kakkosrajan lyönnillä Juho Jokela kolmas pesälle. Tuikan lyönnin seurauksena syntyy niin sanottu perusajan lähtö mailla varteen 4 Olli Ojan perään. Kyllä. Pitää ruveta. Katsotaan, musta tuota peliä lähtee. Ojan perään toinen lyönti ja apuroivaisen räpylään. Miestä ensimmäinen pala kotiin pesään. Ajoilla tilanne jatkuu yhdellä palolla. Mailla varressa 5 Oskari Lukkari. Lukkarin ensimmäinen merkattu lyönti on kakkosjatkeelta laiton. Toinen lönti kopiiksi Valtteri Preisen räpylä Jokelasta haavat kotipesään. Ajolähtö jatkuu ykkös-kakkostilanteella. Viimeinen Lukkarin näpäilys on etulaiton. Oskari Lukkarissa toinen pala kotipesään. Mailla varressa 6 Oskari Partanen. Partasen ensimmäinen lyönti autoroivaisen räpylään. Tämä lyönti kolmosvahti Kalle Miettisen tontille kopiksi 3 haavaa kenttä tyhjäksi. Mailla varressa 7 Aappo Komulainen ja tähän väliin tulee Jokeri 8 Ville Veittikoski. Veittikosken ensimmäinen lyönti on etulaiton. Veittikoski ykkös pesälle mailla varten nyt 7 Aappo Komulainen. Sen kakkossaarille Veittikoski kakkospesälle. Komulaiset haavat ykkös pesälle mailan varteen. Numero 8 Julius Veittikoski. Veittikosken ensimmäinen lyönti kopiiksi Ville-Matti Tolvaselle. Hey, hey, hey.
syöt on väärin. Seuraavaksi kaksi avaa kenttä tyhjäksi mailan varteen. Numerolla 9 Niklas Valli. Ykköselle mailan varteen. Joker 11, Roni Suontakanen. Suontakasen lyönnillä Valli kakkospesällä. Sen toinen lyönti nyt laiton. Syöttö on väärin. Lähdetään ensimmäisen tosittavalle tilanteessa 0-0. Roivaisen ensimmäinen näpäytys on etulaiton. Ja sitten Aatu lyö pallon takaa läpi. Keinästä on ykköspesälle mailan varteen tässä vaiheessa. Nuorella 4 Matias Litmanen. Litmasen lyönti kopiksi. Sebastian Lahti haavoittuu kotipesään. Syöt on väärin. Hyvä lyönti Matiaksen lyönti keskelle taakse. Roivainen kakkosella, Litmanen ykkösellä, mailla varten 5, Nestori Roisio. Roision näpäytys on etulaiton. Syöttö on väärin, matala. Mitä?
Turvaväestö ensimmäinen kala kolmas pesälle. Maille varten 6 Valtteri Pirinen. Pirisen kukkulakaksi takaa pesä täyteen. Kuppien kelpaa syntyy yhden palojalle tilanne. Nyt sitä purkaa 7 Kalle Miettinen. Miettisen ensimmäinen kopiksi Ville Veittikoskelle. Ajot jatkoon, sitä purkaa 8 Santeri Räisänen. Räisänen ensimmäinen etuloiton. Toinen ajotappo lyönti kakkosvahdin tontille. Syöttö on väärin. Nyt on hyvä. Lähdetään toiseen vuoropanen tilanteessa 0-0. Paikallista eriä. Se ykkös pesällä mailla varressa 2 Ville Seppänen. Seppäsen näpäytys on kolmosrajasta laiton. Toinen lyönti Sebastian Lähäräpylään. Seppäsen pystymällä löytää tilaa kolmos jatkelta. Etutilanta purkaa numerolla 3 Niko Tuikka. Ensimmäisen palon kolmas pesällä mailla varassa 4 Olli Ojan perään. Ojan perä näpäyttää pesät täyteen. Ajo lähtee purkaa 5 Oskari Lukkari. Ensimmäinen lyönti Valtteri Piriselle kopiksi. Tuo
toinen lyönti on takaa laiton. Lukkareissa toinen pala koti pesään. Seuraava ja lähtää purkaa 6 Oskari Partanen. Ensimmäisen lyönnin torjuu Nestori Moisio. Syöttö on väärin. Tiukkaa on. Lähdetään toisen tasoittavan tilanteessa 0-0. Alvarissa 1 Sebastian Lahti. Lahden ohitusnäpäytyksellä Tolvanen kakkospesällä. Bastilta upea lyöntivuoro, etutilannetta purkaa 2 ja Aapu Roivainen. Roivainen näpäyttää takapesät täyteen. Roivainen täyttää pesää. Tolvanen kolmosella, Lahti kakkosella, Roivainen ykkösellä. Palolta jo lähtöä purkaa numerolla 3 Juho Keinänen. Saumaan. Tolvanen kotiin, puja johtaa 1-0. Syöttö on väärin. Annetaan aplodit Juho Keinänen. Ja Joutsenko jatkuu nyt sitä purkaa numerolla 4 Matias Litmanen. Litmasen ensimmäinen lyönti on 3. Jatkeva laiton. Syöttö on väärin. Puristus on oikeassa kohdassa. Toinen lyönti Oskari Partasen kylään. Riissasen ensimmäinen lyönti kopiksi Juho Jokelalle. Riissasen toinen lyönti on takaa laiton. Riissasesta haavat ykköspesälle. Mäellä varressa 5 Nestori Moisio. Oh,
Kaisosta ensimmäinen valo kotipesään. Poliisi oli ollut ykköspesälle ja harhaheiton seurauksena kakkospesälle. Nyt mailla varressa 6 Valtteri Pirinen. Pirisen ensimmäinen lyönti on kakkospuolueeton. Offren vie tässä vaiheessa ja tämän koukkunapäätöksen seurauksena Nestori Moisio valmis pesälle. Pirinen tiputaan ykkös pesälle. Ykkös kolmas tilanteessa vailla varressa 7 Kalle Miettinen. Syöttö on oikein. Syöttö on väärin, matala. Kärkylle! Kärkylle! Viimeinen lyönti, väärä on. Ennen kuin huutamalla saa yhden matala. Vakalle! Etupesiltä Haavatorpon kolmas tilanteeseen lyömään 8 Santeri Räisänen. Syöttö on väärin. Räisäsen ensimmäinen lyönti kopiksi Juho Jokelalle. Sen koppi ei kelpaa. Ykkös-kolmos tilanteessa mailla varressa 9 Ville-Matti Tolvanen. Tolvasen ensimmäinen lyönti kopiksi polttolinjaan. Ykkös-kolmos tilanteessa mailla varressa 1 Sebastian Lahti.